No, mikäs fiilis? No, voisiko sanoa, että vähän pettynyt tässä vaiheessa, että nyt näyttää kiikun kaaku, että meneekö se tässä tai saadaanko yhtäkään paikkaa. Et siitä mä oon kyllä yllättynyt ja pettynyt. Ja mikä on henkilökohtainen fiilis omasta tuloksesta? No voisiko sanoa aika neutraali, että minimitavoite saavutetaan ainakin näyttää, että varasijalle tullaan. Mutta ennen kaikkea se muodostaa tosiaan tuo paikan säilyminen. Mutta se, että totta kai nyt tässä lähdettiin tosissaan kisaan ja tavoiteltiin läpimenoa, mutta hopealle taas. Meikäläinen on vissiin tämmönen hoppeille jäävä kaveri, mutta ei tässä masennuta. Olisiko jotain, mitä olisit voinut tehdä paremmin? No varmaan aina on, mutta en mä lähde jossittelemaan. Että mulla on ollut tosi hieno tukiryhmä ja me on kierretty se, mikä on jaksettu ja kaikki on tehty niin hyvin, kun on niissä tilanteissa arvioitu, että en mä nyt ainakaan nyt tiedä, että mitä olisi voinut tehdä toisin. Haluatko lähettää vielä viime hetken terveisiä äänestäjille? No tietysti kiitoksia. Nyt näyttää, että meni 2000 rikki jo tuossa ja vielä on ääniä laskematta. Että hienoa, että kuitenkin vaikka puolueen kannatus tipahtaa, niin ainakin henkilökohtaisesti tunnutaan luottavaa. Että totta kai mä kiitän kaikkia. Se on kalleinta oikeastaan, mitä voi, jos ihminen oma äänensä antaa. No mites? Meetkö 4 vuoden päästä uudestaan? No me nyt varmaan pidetään pian saunailta ja mietitään tätä nyt sitten porukalla. Ja jos lähden, niin kyllä mä teen sen sitten puhtaasti äänekoskelaisena. Että sen mä sanon, että niin sanotusti uusimaalaisena en sitä enää tee ja sen lupauksen mä pidän. Mutta katsotaan nyt, että tuo lopputulos ensin ja keskustellaan sitten piiriväänkin kanssa, että mitä mieltä ne on. Kiitoksia ja mukava loppuilta. Joo, sitä samaa. Elikkä, mitkä fiilikset, mitkä henkilökohtaisesti ja mitkä puolueen kannalta? No ei mitään, puolueen kannattahan tuo näyttää vähän sillä oudolta, mutta henkilökohtaisesti väsynyt ja vieläkin edelleenkin onnellinen. Mukava taivaalla ja oli mukavia kokemuksia ja älyttömän hyvä tiimi oli meillä Keski-Suomen ehokkailla. Kolmatta paikkaa haettiin, mutta 200 taitaa jää hänellä näkymään. Onko jotain, mitä olisit voinut tehdä paremmin? No varmaankin, kyllä jälkeenpäin, että just puhuttiin, että tämä luukuttaminen, kun mä oon huono pyytää apua, niin mä ei tee mitä tein, mutta itsehän mä tein koko vaalikampanjan pääsääntöisesti, niin kyllähän tuo huomaa, kun ei kerennyt luukuttaa tuonne Keuruun jämsä sektorille, niin siinä, että totta kai, mutta rikkaus sinällään koko homma. Onko sulla terveisiä äänestäjille? Joo, suuri kiitos, ketkä äänestänyt minua ja luottanut minuun tulee ei tämä politiikka tähän lopu, että elämä on ylä- ja alamäkeä ja nyt vähän näyttää, että ei vielä nousta äänien määrässä, mutta ei mitään, katsotaan mitä tulevaisuus tuo tullessa. Olen vielä omasta mielestä kuitenkin nuori, kovasokonossa oleva kaveri, niin katsotaan mitä tulevaisuus tuo tullessaan sitten. Eli 4 vuoden päästä uudestaan? No tässä vaiheessa en kyllä voi sitä kommentoida tässä väsymystilassa, että lähdenkö siihen tilaan, mutta mielellään katsotaan, se täytyy tarkentaa sitten 4 vuoden päästä uudestaan. Tai viimeistään siis ei 4 vuoden, vaan 3 vuoden päästä, koska vuosi pitää tehdä hyvin työtä, niin pääsee sitten kunnolle hommiin. Joo, kiitoksia ja mukavaa illanjatkoa. Joo, kiitoksia. No niin, moi.